Meillä kaikilla on varmasti välillä semmosia hetkiä, millä me halutaan istua vaan alas, ottaa kuppi kahvia ja oikeesti niinku miettiä kaikki outoja asioita, mitä täällä maailmalla on meneillään tällä hetkellä. Ja tää on ehdottomasti yksi niistä tilanteista, nimittäin tämän videon aiheena on oudoimmat asiat, mitä sä voit ostaa netistä. Ja kun mä puhun oudoista asioista, mä en tarkoita sormia tai raajoja ylipäätään tai mitään munuaisia. Joten anteeksi, että mä joudun tuottaa joillekin teille pettymyksen. Sieltä löytyy oikeesti aika paljon niinku outoja juttuja. Ja mä en vaan pääse yli siitä, että sä voit tilaa niitä sun kotiin. Mä en edes niinku oikeesti tiedä, mitä mä löysin tosi sivun. Mä eksyin niinku vaan internetin ihmeelliseen maailmaan, ja sit mä löysin yhden sivusta, mä löysin toisen, ja mä en tiedä, pitäisikö mun huolehtia jostain FBIsta tai siitä, että ne nyt niinku jotain tsekkaa mun kone tällä hetkellä. Mä en niinku yhtään tiedä, mutta jos tää video on sun mielestä vähän peukut pystyyn, ja jos sä tykkäät tästä videosta, niin sä saat... Mulla alkaa oikeesti loppua ideat. Sä saat kuun taivaalta. Kyllä, mä haen sulle kuun taivaalta. Tykkää tästä videosta, niin mä haen tikkaat ja mä kiipeen sinne ja okei. Mä lupaan. Mutta anyways, käydään tsekkaat, mitä kaikkea tuolta löytyy. Okei, eli tän sivun nimi on tosiaan Weird Shit You Can Buy. Ja selittää aika paljon tän sivun sisällöstä. Mä en tiedä, että missä näitä niinku valmistetaan tai kuka näitä oikeasti tekee. Mä haluaisin tietää, tai onko se ihminen jossain, en mä tiedä, tutkinnassa tällä hetkellä. Mutta okei, sä voit ostaa täältä realistisen kokoisen dinosauruksen niinku luurangon. Ja se maksaa 100 000. Niinku niin random setti, ettei mitään rajaa. Lukeeks tää mitään lisätietoa? With a local foundry to produce the highest quality bronze replicas. It can be installed by 4 people in just over an hour. Okei, eli tän koko setin kasaamiseen tarvitaan 4 ihmistä, ja siihen menee about tunti. Jos sulla on 100 000 ylimääräistä, ja sä et vaan millään tiedä, mihin sä voisit käyttää sen, tässä on yksi hyvä esimerkki, ja pistä se tyyliin sun takapihalle tai johonkin niinku. Ja sit täällä on tietenkin Bitch Lab kahvia. Ja mitä helvettiä on Bitch Lab kahvi? Tässä vaan lukee, että on jotain smoothie kahvia, että on jotenkin erilaisempaa kuin niinku muut kahvit, mutta tää ei millään tavalla liity mitenkään Bitch Lab-päämiseen, joten mä oon vähän pettynyt. Kattokaa, kun mä luulin, että kun mä avaan tämän kahvipaketin, niin sieltä vaan tulee käsi, joka vaan vetää mua tälleen naamaa, mutta ei sit. Aina saa pettyä. Mikä helvetti tää on? Ootteko te ikin nähnyt mitään näin pelottavaa? Okei, eli tämän maskin nimi on persennaama. Sä voit heittää ton naamaa ja sit pyytää altaan pusua ja... Ja sit se on vähän sama asia, kun sanoisit jollekin, että pussaa mun persettä. Sit saisi jonkun hauskan läpän heitettyä. Se on varmaan hauskaa, jos sä oot 6-vuotias. Anteeksi. Oo, ja tää on ympäristöystävällinen persennaama. Eli tässä on mitään myrkkyjä. No se on kiva tietää, että tässä maskissa on mitään myrkkyä. Muuten mä en ois tilannut sitä. Look at this dude. Niinku, miksi kaikista jutuista rapu asu? Niinku, jos on joku Halloween tai ylipäätään jotkut semmoset bileet, mihin sun pitää pukeutua. Miksi kaikista asuista ikin ostaa sitä rapuasua? Se ei niinku liity mitenkään mihinkään. Sit sä vaan kävelet sinne ja sä oot vaan silleen, että what up? Mä oon rapu. $35, get out of here. Sitten täällä on tämmönen siisti muki. Itse asiassa mä haluan loukii tilaa tän. Siinä lukee, että joka ikinen kerta kun sä haukottelet, haamu pistää sun suuhun. Suunniteltu päivittäiseen käyttöön. Miettikää tota muuten oikeesti. Eli jos haamu on olemassa, ja joka ikinen kerta kun sä haukottelet, niin mistä voit tietää pistääks haamu sun suuhun? Ethän sä voikin tietää. Niinku tää tavallaan pitää paikkaansa. Tää on fakta. Okei, eli täällä on joku piarujen tunnistaja opas, että sä niinku opit tunnistaa piaruja tän avulla. Semmonen ehdottomasti mitä joka ikinä meistä tarvitsee. Okei, katsotaan tää video. Flight of the buttock bees. Mitä mä niinku katon tällä hetkellä? The one that got away. Mä en niinku just tiedä, miksi mä nauroin pieruäänillä. Mä täytän 20 vähän ajan päästä, että joo. Muijat, soitelkaa. Tää on mun tasosta huumoria. Pieruäänet. Musta tuntuu, että se on laitonta niinku oikeesti katsoa tätä sivulta siis sille. Sit tässä on ilmeisesti värityskirja. Mä en edes lähde veikkaa, minkälainen värityskirja. Käydään tsekkaa. Okei, eli tässä lukee heti isolla, että tää ei sovi lapsille. Mitä? Okei, eli joo, okei, no niin, nyt mä tajusin mikä tää on. Mä en edes tiedä, haluanko mä sanoa ääneen niille, jotka ei tajunnut. Okei, no tää on värityskirja ja niinku tietynlaisiin juttuihin silleen, että sä niinku värität täällä tiettyihin juttuihin. Siellä on varmaan jengi jo, että vanhemmat ei ole todellakaan tyytyväisiä siitä, että katsotte just tällä hetkellä tätä videoa ja mä ymmärrän sen täysin. Jos siellä on jotain vanhempia, jotka haluaa esimerkiksi bännätä niitten muksuilta mun kanavan, niin... Mä en tuomitse, okei. Okay. Minulla on ikävä huumeita, Matto. Voitte sitä kuvitella se tilanteen, että sä harrastat jotain joogaa ja sit sä viet tommosen joogamaton paikan päälle. Mitäköhän jengi niinku sanois? Kehtäisikö kukaan sanoa mitään? Joo, ja sitten täällä tietenkin myydään lehmän paskaa. Jos sä haluat käyttää johonkin järkevään juttuun $7.95, niin lehmän paska on semmonen, mihin sun ehdottomasti kannattaa käyttää. Täällä on tosi paljon niinku tämmösiä piarukakkajuttuja. Tää on niinku just semmonen sivu, mistä joku 10-vuotias voisi innostua. Esimerkiksi niinku tää, joku piarupakettijuttu, mitä täällä voi tehdä. Okei, eli sä voit varastoida sun piaruja tänne.
Tästä tulee 5 tämmöstä pakettia mukaan. Mällipeli. Let's check this shit out. Tää pelikokoaminen on simppeliä ja nopeeta. Eli aluksi sä pistät mällipurkit tohon laitteeseen, sit sä painat jotain nappeja ja sit se niinku ampuu sitä tai jotain. Sitten mua alkoi oksettaa, kun mä edes puhun tästä. Mä joudun varmaan blurraa tämänkin, ihan vaan sen takia, koska mä haluan pitää mainokset mun videossa. Okei, mä löysin just varmaan siisteimmät sandaalit ikin. Ruoho flip-flopit. Kuvitelkaa, kuin epämukavat noi ois. Miksi sä niinku ikin haluaisit ostaa tollaset, tees meemin? Tiettikö, mikä on muuten hauskaa? Tossa lukee ei turvallinen, kun mä oon tää sivulla. Rip, mun kaikki tiedot ja mun elämä. Ui juma. Kauko-ohjattava lentävä hai. $34. Mun on pakko ostaa tätä tota tavaraa. Oot sä tosissas? Mä haluun tämmösen joululahjaksi. Ei perkele. Kattokaa sitä, kuin siisti tää on. Mikä? Aha, okei. Pöytään kiinnitettävät pallit, mitä sä voit puristella. Ja niinku se perusmainospohja tälle videolle on se, että oot sä mies tai nainen, niin kaikilla meillä on joskus tarve puristella palleja. Ja silloin nice balls on apuna. Esim. Jos sä oot koulussa, heitä sä kiinni sun pulpettiin. Ja sä voit vaan puristella tälleen näin pinkkejä palleja, kun sä teet sun tehtäviä. Ja se on ihan normaali juttu ilmeisesti. Ja oikeesti tää ei voi niinku olla totta enää. Mä löysin täältä 2 aika mielenkiintoista tuotetta. Eli ja tästä on videokin vielä, okei, no niin, joo. Ensinnäkin, tää on naisille, jotka haluu pissata seisalteen. Eli, niin, katsotaan vaan tää video, se selittää. What are these girls doing? They're taking a stand against inequality. Men have lorded over women their unfair advantage of simply being able to whip it out and go to town. Mitä mä katon tällä hetkellä? Your pants are panties! Often on toilets so disgusting that only the tedious process of mummifying John makes them tolerable. Well, to you, we're both just peeing. Okay. Ms. Wiz is a female urination device. Okay, no niin, joo, anyways, te tajuutte pointin. Wow, niinku, mä en tiedä kumpi on parempi. Se, että täältä löytyy näin paljon kaikki outoja tuotteita, vai se, että niinku, jotkut on tehnyt niihin tämmösen mainosvideon. Niinku tää oli uskomaton tää mainosvideo. Niinku mä en niinku osannut olettaa mitään. Mä painoin play. Ja musta tuntuu, että se mitä mä äsken näin, jäi tänne ikuiseksi ajaksi. Pitäisiköhän mun lopettaa tää video vaan tähän? Okei, okay, sit täällä on tämmönen lekan lämmitin sukka. Eli sun leka ei ikinä vilustu, jos sä käytät tätä. Ei nuhaa tai mitään. Heitä tän vaan, niin se on siinä. Naiset tykkää. Mitä mä ihan oikeesti teen tällä hetkellä? Tää on niin masentava. Okei, eli tässä on tämmönen juttu, mikä treenaa sua hymyilemään. Happy Face Trainer Sweet Smile. Designed in Japan. Ei mikään yllätys, että on niinku Japanis keksitty. Okei, eli toi oli varmaan oudoin sivu, millä mä oon ikin käynyt. Ja noi niinku tuotteet, mitä siellä myytiin, hämmästytti mua tosi paljon. Varsinkin noin pari viimeistä. Tuli aika yllätyksen. Ja mä en edes tiedä, mitä mä sanon. Pistä tuonne kommentteihin, että mikä oli sun mielestä oudoin tuote. Ja heitä tykkäys tälle videolle, jos sä haluut, että mä tilaan tuolta jotain. Ja teen videon niistä tuotteista. Mä en tiedä vielä mitä, ja mä en tiedä toteutaks mä. Mut jos tää video saa tarpeeksi supporttia ja jengi haluaa oikeesti nähdä semmosen videon, niin shit, kai mun on pakko. Ja mun lempi tuote tuolta oli ehdottomasti se Piaru-kirja. Että se on ainakin yksi juttu, mikä mun pitää hankkia. Mut eikä mulla muuta. Kiitos kaikille, jotka tsekkas tän videon. Se oli Nova. Joo, mennään mun seuraavassa videossa. Peace.